Jep. Ja kun mä olin Kemiralla, niin jossakin tuota 50-luvun alkupuolella Kemira osti se oli Öijän puolta, niin se on nimittäin Puusuntilahelta, niin Suvisaareksi sitä sanottiin, mutta se on Mustikkasaari oikein nimeltään, mutta se ristittiin Suvisaareksi, niin Kemira osti siitä puolet siitä saaresta. Ja mä lähdin nimittäin jeepillä, mä olin kuskina, niin Klaaderin kanssa sitten sitä ostamaan. Ja me tultiin sitten sinne sen papaluun ja ruvettiin tekemään kauppaa, niin se oli noussut sen saaren hinta, sen puoliskan hinta, niin puolella. Klaaderi sanoi, että se on hullu mies, ja lähdettiin pois. Joo, me tullaan Kemiralle sitten, niin Ruokonen kävelee sitten siinä korjaamon edessä ja minä ajan autolla siihen, niin no, te ostitte sen puoliskansa, että ei, se nosti hintaa puolet siitä ja en uskaltanut tehdä kauppaa. Äkkiä takaisin ja kahtokaa, ettei se taas nosta puolella. No. Siitä ei ollut nimittäin tätä tietä tästä kun mennään suoraan Palmasta Öijään, niin piti mennä täältä lentokentän kautta sitten Bredvikin tietä ja sieltä ajaa. Ja me tullaan sinne taloon sitten, niin, että me tullaan ne ostamaan se puoliska. Ja ai minä oikein tiiä, se sanoi se pappa sitten. Voi Jeesus, kun Klaateri oli pahan näköinen, niin mä luulen, että se ottaa kurkuista kiinni sitä. Se oikein nyrkit oli pahan näköisenä. Niin se sanoi sitten, että joo, meidän johtaja sanoi, että se maksetaan teidän pyytämä hinta. Ja sopiiko niin, että tehdään kaupat puolesta saaresta? Ja teidän johtajako sitten on myötämielinen? Joo. No jos minä myy se sitten? Joo, se ensin sanoi, että ei minä tiedä. No niin, paperilappu sitten siinä ja siihen se oli kirjoittanut sitten, että Suvisaaresta ostettu puoli Kemiralle ja se pani sitten myyjä on se pani ja kauppahinta sovitaan sitten tässä näin ja se maksetaan kahden päivän sisällä. No niinhän ne maksoi sitten sen ja tultiin tehtaalle, niin Ruokonen oli nähnyt, kun Jeppi tuli kysyä, että no miten. Joo, se sanoi, mä sanoin, että se sanoi se pappa ensin, että ai minä tiiä. Ei kai perkä. Joo, niin mä ajattelin, kyllä se sitten, kun teidän nimi mainittiin, että johtaja on myötämielinen, niin se lupasi sitten, ja se on nyt ostettu. Ja niinhän ne rupesi rakentamaan sitten. Me 10 vuotta oltiin siinä sillä lailla, että sieltä saatiin viikko aina niin kuin majaa käyttöön. No sattui sitten yhtenä vuonna, että Markit oli SOK:lla töissä ja meillä oli mopo, niin se mopolla joutui kulkemaan töissä. Ja se oli oikein pahalla päällä, kun oikein parma ja hyttysiä oli tiellä ja sanoi, että kun silmät ja suu on täynnä niitä, niin ja sitten hän joutuu töissä olemaan ja sitten täällä lapsille laittaa ruuat ja kun valvottiin myöhään, niin sanoi, että ei tämä mitään lomaa ole. No sitten se lähti töihin, niin mä ajattelin, että no perhana, tuossa on tuo vastapäätä saari tuossa, että mä kävin maitoa hakemassa sitten sitä Vinnilältä, niin siellä on dinkimaito. Niin mä kysyin, että kenen on se maat siinä rannassa? Niin siinä sitten se vanha pappa sanoi, että Sunholmi Ville, että kun mennään tuosta meidän vieressä, tuo tie oikotie, joka meni sinne kouluun, missä se valkoinen koulu. Ensimmäinen mäki, joka toinen mäki nousee, niin vasemmalla on semmoinen vihreä talo. Siinä se asuu se Ville. Se omistaa ne rannat justiin siinä. No minähän lähdin heti sitten veneellä ajoin sinne rantahan. Ja minä ajattelin, että mä saan sen äijän sieltä mukaan, niin jos se rupeaa myymään. Ja minä kävelen sisälle ja sanon hyvää päivää. Ja
Ja niin mä ajattelin, sen oli, Thureen oli nimittäin sen Villen siskomies siinä. No Ville ei osannut oikein suomia, niin päivä se sanoi. Ja, niin minä sanoin, että me on tullut tänne semmoisella asialla, että Variholmista me on ajatellut tonttia, mulla on kaksi paikkaa siinä, että olisiko mahdollista, että mä saisin ostaa tontin, että mä laittaisin huvilan siihen, niin minkälainen tilanne teillä? Ja ei se pikkuraha ei tiedä. Siis mä, ei se pikkuraha ei tiedä. Mä sanoin, niin meni, ettei tuota... Tuden tuli sitten mun vieressä, onko sulla yhtään rahaa? Mä sanoin, neljä. Sitten sinne saa tontti, meidän pitää saa viinaa. Se meni Villen viereen sitten piti, kun kiikku näin on, niin niistä kiinni ja silloin pengaa se kuului sanomaan sitten, että me saadaan viinaa. No siinä Ville äänikin sitten muuttui. Se oli, ei ollut yhtään viinaa, niin se oli viinantuskissa ja no miten pitäisi tehdä? Lähdetään kahtoon tonttia. No se yritti kiikusta ylös, niin se olisi kaatunut, mutta minä sain kiinni sitten ja Turen jättyi toiselta pois. Me kannettiin kuule se rantahan sitten ja veneeseen ja veneestä maihin ja se, tuo nokka, missä mulla on huvilla, niin siitä, kun sitä rannassa on vähän matka oli semmoinen pikku pelto. Ja siinä on saari. Mä siitä ajattelin, että joko mä siitä otan. Mutta sitten mä ajattelin, että siinä oli heti parmoja ja elukoita niin pirusti siinä maissa, että en mä tule tähän, pitäisi olla vähän että tuulisempi paikka. Ja mä kysyin sitten, että mitä tässä maksaa tässä tontti? Ja se markka 25 penniä neljä. Siis markka 25 penniä neljä. Mä että mulla on kahtunut tuolta nokasta sitten toinen paikka, että mennään Nimäjön sinne ja Kalliolle noustiin siihen. Teme kallis, se pani moneen kerran, kyllä teme kallis. Mä ajattelin, että saa nähdä kuinka se nousee. Mä ajattelin, että no mikä se lopu, niin teme markka 50 penniä neljä. Joo. Minä sanoin, että no joo, sovitaan, mulla on paperi tässä, että minä annan 400 teille huilatonttia vastaan Variholmista ja paikka on tämä kaksi. Ja mun vaimo tulee neljältä töistä, se saa valita kumman ottaa. Ja mä annan rahat tässä heti. Voi Jeesus, kun käjät kuule tärisi sen Tureen, niin kun se otti ne rahat sitten. Ja passin ne taskuun ja niin se laittoi. Ja niin me kannettiin veneeseen se ja vietiin rantaa ja kannettiin se kotiin. Ja niin minä lähdin Suvisaareen sitten ja vaimo tuli töistä, niin mä olen ostanut huvilatontti, että nyt lähti valikoimaan. Ja no tämähän ihastui siihen nokkaan sitten ja mä sanoin siellä sitten, että mä tuun huomenna tekemään kaupat. No mä olen sitten semmoinen, että mä en ikään ole uskaltanut oikein tehdä velekaa, niin mä jään 200 markkaa sitten velekaa, että mä seuraavasta tilistä maksan. No se tuli koko summan kumminkin sitten siihen, pantiin, että Uwe maksaa sen ja sen. Ja sitten mä oon 200 velkaa, niin mä maksan sen heti tilistä saatuan. Ja kun mä menin kuule seuraavana tekemään kauppaan, oli juonut yön aikana sen 400. Ja onko sulla yhteen rahmat? On, mulla on. Ja kun meillä on kaikki loppu. Ja heti kun se sai rahaa, niin Tudeni lähti ikään siitä niin polkupyörällä ajamaan ja hakee jostakin viinaa pimiästä. Ja minä lähdin sitten pois ja Markit valikoitti sitten tuon tontin. Ja no sitten kun me siellä paljon kalasteltiin ja hietikoantit ja nämä kulki ja mun kanssa ja virvelöit ja kalaa tuli. Ja maaliitosta tuli välillä, että 20 haukia ja 25 haukia ja mitä milloinkin noin. Niin, meillä oli sitten sillä lailla tuo rakennusvaihe, Palmahovin rakennusvaihe oli pitkällä, että mä sanoin sitten työväen urheilutyön jaostosihteeri Osmo Heino oli nimittäin kylässä siellä meillä. Oikein helvetin lihava mies ja se oli koko päivän veneessä, kuulkaa kun aurinko paistui, niin hattu päässä, ei mitään muuta. Munapaljana se oli ja me porkattiin, kun oli tyven oikein, eihän missään haukin,
heinikoitteet eihän verkot ja ajettiin ja saatanako 40 aukea saatiin. Ja mä olin jotain niin Osmo Eino sanoi, että kyllä mun kuulee meininkiä tämä, että niin siellä mä sitten sanoin, että pojat, se on semmoinen juttu, että Palmahovi on niin rakennettu melkein ja se on vihkiä se tässä, että meidän pitäisi keksiä nimi sille tuolle majalle. No onko sulla mitään erikoista? Mä että en minä muuta tiedä, mutta jos mä saan esittää, niin saattaa tekin sanoa siihen kieltävän puoltavan lauseensa, että paikka on Palma ja Kemiran pääjohtajan nimi on Hovi. Niin jos tehdään majasta Palma Hovi, mutta meidän pitää soittaa sitten, Ruokonen soittaa pääjohtajalle, että saako semmoisen nimen laittaa, käyttää hänen nimiä. Osmo sanoi, kuinka paljon sinne tulee muita nimiä ehdoksi? Mä tein, se on 4 päivää tästä, siihen loppuu esitys ja minä vien sitten tämän. Tuleeko muita teille? Ei tuu muita esityksiä, että mihin nämä kalat pannaan? Mä otan Kemiran ruokalaan ne viiään. Niin me vietiin ne kalat sitten sinne ja emäntä otti vastaan. Ja meillä tuli Reima kokous sitten siinä, niin kokoukseen tuli sitten esityksiä, että mikä oli majan nimi. No siellä kaikki muut mä luin ensin, mutta viimeisenä, että täällä on nämä yksi vielä lappu, että niin, tässä lukee Palmahovi. Niin, mutta mä ajattelin, että joo, meidän pitää saada Kemiran pääjohtajalta lupa, että me saan sitä hovia käyttää, koska sen nimi on Hovi. No hoidatko sinä? Mä ajattelin, että joo, mä Ruokoselle soittaa, se huomenna soittaa sille, ja sieltä tuli Ruokonen tuli sanomaan, että joo, saatte käyttää nimiä. Ja se ristittiin Palmahoviksi sitten. Poikki. Eikö hieno?